Valkoisuus. Näin mennään! Liminan kentällä kovaa ratakierrosta, jota ei ole tällä kentällä nähty ennen, ja Antti Kokkonen kyllä vetää komealla askella takasuoralla, mutta Pirhan Pieskä, onko jäänyt jo jonkun verran kaaretta, soitus tulee näyttämään sen. Antti yrittää mennä karkuun tuolla, ja näin käännetään loppusuoralle, ja kyllä on komeaa menoa Suomen parhaalta 400 metrin juoksijoita, ja nyt se maitoarkku jyllää, joten Antti painaa keulasta, ja sitten Jere Posti tekee hyvää juoksua, sitten on Jere Posti, Miilukangas, Puumala, sori.